moikka! Mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, mihin mä vähän selitän tälleen niinku livenä mun unelmasta ja kutsusta ja Afrikasta ja mun tulemasta matkasta Afrikkaan tosiaan. Suuri osa varmasti kaikki tiesikin, että mä oon siis lähdössä toukokuun lopussa 3 kuukaudeksi opetuslapseuskouluun, tai sen nimi on Harvest School of Missions, eli opetuslapseus kautta evankeliointikoulu. Lähden sinne oppimaan ja se on siis eteläisessä Afrikassa, Mosambikissa, sellaisessa kaupungissa kuin Pemba. Ja sinne lähden. Ja siis mä laitoin tämän videon nyt tällaiseen sähköpostilistaan, mikä koostuu ihmisistä, jotka kyseli multa, että voisiko tällaista tehdä, tämmöistä sähköpostilistaa ja olla tässä mukana. Ja sitten tässä on pari ihmistä, joita mä ajattelin, että ehkä haluaisi olla mukana. Ja siis jos tulee mieleen joku, joka haluaisi ehkä olla tässä sähköpostilistassa, niin laittakaa mulle viestin, niin lisätään se tänne. Mä kyllä kirjoitan sitten matkankin aikana ja ennen tätä matkaa semmoista blogia, minkä mä aina jaan Facebookissa, mutta sitten, no en tiedä, jos tulee jotain semmoista matskua, mitä ei voi jakaa niin yleisesti, niin sitten laitan ainakin tänne, mistä voitte sitten seurata mun kuulumisia kaikilla videoilla ja teksteillä ja kuvilla ja semmosilla. Niin. Mä lennän eka Lontooseen, mä oon pari yötä siellä Lauralla mun siskolla. Ja sitten mä lennän Amsterdamiin, mä lennän Johannesburgiin, mä lennän Mosambikin pääkaupunkiin Maputoon ja sitten mä lennän siitä vielä sinne Pembaan. Joo, eli semmoinen reilu 30 tuntia, mutta onneksi Lontoossa lähes muitakin siihen kouluun, niin me voidaan lentää yhdessä. Eli siinä on tulossa 200-300 ihmistä ympäri maailmaa eri-ikäisiä, yli 18-vuotiaita. Me lähdetään kaikki sinne opiskelemaan yhdessä. Ja meillä on semmoinen Facebook-ryhmä, mihin me jaetaan kaikkia profetioita ja kaikkia ajatuksia ja sitten ihan käytännön asioita, että millaisen matkalaukun kukakin ottaa, tai siis rinkan tai näitä juttuja ja kuvia niiltä, jotka on ollut jo. Ja niinku tarinoit siitä, mitä ihmiset on saanut ihmeellisellä tavalla. Yksikin koululainen oli saanut enkeliltä rahaa, se oli kävellyt kadulle ja joku oli nopeasti vähän niinku törmännyt häneen ja antanut niinku, ton kirjekuoren käteen, missä luki hänen nimensä. Ja hän 2 sekuntia myöhemmin kääntyi, niin siellä ei ollut yhtään ketään. Se oli tyhjä katu. Et niinku ihan hullu ihmeellisiä asioita ja ihan hullun kiva jakaa niitä semmoisessa Facebook-ryhmässä. Mä oon oikeastaan koko elämäni tiennyt, että Jumala kutsuu mua Afrikkaan. Se on jostain syystä ollut tosi selkeä. Et mä oon oikeastaan koko pienen elämäni saanut paljon niinku nähnyt unia. Jumala on näyttänyt mulle unia Afrikasta ja visioita. Ja mä oon saanut profetioita ja tiedonsanoja ja kaikkea. Tosi paljon Afrikkaan liittyen. Se on ollut aina oikeastaan mulle selkeää, että mä lähden sinne. Että se on mun niinku lähetyskenttä, tai osa ainakin sitä. Ja mä luulen, että ehkä vahvin semmonen niinku tavallaan varmistus oli 7-vuotiaana, 12-vuotiaana ja 15-vuotiaana mä näin kaikkina 3 kertana niinku unen afrikkalaisesta lapsesta, joka kutsui mua äidiksi. Ja vielä, no se voi tulkita monella tavalla, enkä mä vieläkään tiedä tasan tarkkaan, mitä se tarkoitti tai mitään, mutta sen mä tiedän, että se tuli Jumalalta ja että se oli afrikkalainen lapsi ja että siinä oli jotain mun kutsuun liittyen. Ja osan siitä Jumala on jo mulle paljastanut, mutta ei kaikkea. Ja muita kaikkia ton tyyppisiä juttuja on saanut paljon. Ja se on ollut aivan ihmeellistä. Ja toi koulu on siis Heide Roland Bakerin ihmeellisen työn hedelmää siellä Mosambikissa. He on mennyt sinne reilu 20 vuotta sitten, silloin kun se oli vielä maailman köyhin valtio. Tällä hetkellä se ei ole enää, niin kuin, ei edes kuulu maailman 10 köyhimpään valtioon, että se on noussut siitä. Ja mä uskon tosi paljon noiden bakerien työn kautta on noussut sieltä. Ja heillä on nykyään semmoinen niin kuin kampus, se on semmoinen kylä nimeltä Village of Joy. Siellä on raamattukoulu mosambikilaisille, josta monet tulee tosi köyhistä oloista. Ja sitten on taas tää Harvest School, mihin mä oon menossa, minne tulee ympäri maailmaa noin 200-300 ihmista opiskelemaan raamattua ja lisää isästä. Ja sitten siellä on myös semmoinen niinku orpokoti. No ei nyt ole enää orpoja tietenkään, kun Jeesus on heitä pelastanut, mutta entisiä orpoja, joita on otettu sisään ja he opiskelee siellä nykyään. Eli tänne Village of Joyhin mä oon muuttamassa. Meidän päivät varmaan koostuu aika paljon siitä, että aamupäivät opiskellaan raamattua
Ja meillä on paljon eri opettajia. Ja sitten iltapäivät ollaan lasten kanssa siellä, tehdään kaikkea kivaa ja viedä heitä syömään ja rakastetaan niitä. Ja sitten iltaisin mennään vankiloihin tai sairaaloihin tai kylille tai minne ikinä löytää ihmisiä, kohtaa ihmisiä ja näkee Jumalan ihmeellistä toimintaa. Ja viikonloput sitten mennään niinku outreachille ja he sanoo meille, että jopa 15 tuntia saattaa olla rekan takaosassa ja mennä kohti kyliä, jotka ei ikinä koskaan kuullut Jeesuksesta, ja me saadaan mennä kertoa ilosanomaa ja todistaa ja nähdä, kun Jumala tekee ihmeitä, ja sellaista varmaan mun viikko sisältää siellä. Se on kesä-heinäkuun, elokuun alkuun se koulu, ja sen jälkeen voi lähteä Extended Outreachille, ja niitä on tosi paljon ympäri maailmaa ja Mosambikissakin, ja en ole vielä itse varmaan onko lähdössä, mutta mahdollisesti en. Että katsotaan sitä myöhemmin. Ja varmasti tulee ihan mielettömän vaikea koulu tai semmoinen niinku rankka. Tai silleen, että kun menee niin eri kulttuuriin, eri paikkaan ja mukavuusalueelta ulkopuolelle, eihän se helppoa tule välttämättä ole todellakaan. Mutta jotenkin se, miten syvällä se maa on niin tämmöisessä noitakulttuurissa ja kaikissa okkultismissa. Ja jotenkin silleen, että miten Raamatussakin sanotaan, että syvimmässä pimeydessä niin valo näkyy kirkkaimpana. Että kyllä se on totta, että siellä näkyy ihan ihmeellisiä asioita. Jumala toimii tosi vahvasti niin kuin yliluonnollisilla tavoilla siellä. Ja me tullaan näkemään paljon niin kuin just tämmöisiä ääripäitä. Ja ootan tosi innolla. Et hirveästi tehtävää. 15 kirjaa pitää lukea sen koulun puolesta. Niin kuin tosi kiva tahti. Ja ne on vielä niin hyviä kirjoja, että eihän niitä voi nopeasti vaan lukea, kun sun pitää kirjoittaa jokaisesta sivusta muistiinpanot ja kaikkea. Ja vähän kertoa kaverillekin välissä. Et tässä on tosi paljon tekemistä, mutta mä oon vaan tosi innoissani. Ja se koulu maksaa noin 3000 euroa, lentoliput reilu 2000 euroa, plus sitten kaiken maailman nämä rokotukset ja lääkärikäynnit ja teltot. Ja no niitä nyt on ihan hirveästi juttuja, mitä pitää tässä hoitaa, niin yhteensä noin 6-7 tuhatta euroa. Ja mä tälleen täyspäiväisenä opiskelijana teen kyllä sijaistustöitä tanssiopettajana vielä eri tanssikoululle ja siitä saa hyvin rahaa ja on tehnyt sitä paljon, mutta se ei ole kuitenkaan riittänyt ihan tähän summaan, mitä piti kerätä näin nopeassa ajassa. Ja sitten kun mä kirjoitin blogiin siitä, että jos joku haluaa tukea mua, niin mä oon ollut ihan niinku hämmästynyt, miten paljon ihmiset on antanut niinku avokätisesti rahaa, että se on niinku jotenkin, se vaan saa tosi nöyräksi. Että en mä ansainnut sitä, että ihmiset antaa siitä vähästään, mitä heillä itsellään on. Mutta Jumala armostavaa, Jumala on puhunut ihmisten sydämille. Ja tää on se kutsu, mitä mä lähden niinku työntää eteenpäin, mitä mä lähden toteuttamaan. Ja ei mikään raha, ei mikään viisumiongelma tuolle sen tiellä, ei se ole siitä kyse. Ja mun mielestä on vaan ihmeellistä, miten tällainen tilanne niinku saa meidän niinku Kristuksen ruumis, niin me saadaan oppia antamaan, me saadaan oppia antamisesta, mä saan itse hirveästi oppia antamisesta siinä, kun ihmiset antaa mulle ja niin kuin nähdään Jumalan ihmeellinen työ siinä. Jotenkin se semmoinen paikka kuin Matteus 9:37, onko hyvä? Siinä sanotaan, että sato on kypsä, mutta sadon korjaajia on vähän, pyytäkää Herraa lähettämään lisää väkeä elonkorjuiseen. Se on vaan pyörinyt mulle tosi paljon mielessä, koska se on oikeasti niin totta, että Jumala on kutsunut meidät kaikki lähtiöiksi ja lähettäjiksi. Eri ajat eri ihmisillä ja jotkut on koko elämänsä lähtiöitä, jotkut taas on aina lähettäjä ja jotkut taas vaihtelee. Ja kummatkin on tosi tärkeitä, mutta se, että mä oon nyt se, joka lähtee tällä kertaa. Ja mua ei pelota pyytää, koska Jaakobin kirjassakin sanotaan, että teillä ei ole, koska te ette ole pyytänyt ja anonut. Ja mä pyydän, että jos sä haluat olla mukana niin rukoilemassa mun puolesta, mun matkan puolesta ja sen työn puolesta, mitä Jumala tulee tekemään mun kautta, niin mä oon ihan äärettömän kiitollinen, koska kaikki lähtijät tarvii sen lähettäjän, tarvii ne lähettäjät, niin kuin rahallisesti että rukouksellisesti. Kaikki se tuki, kaikki se raha ja kaikki se rukous, mitä niin kuin mun ympärillä olevat ihmiset ja te olette antanut mulle, niin Jumala kuulee, Jumala näkee kaiken sen. Ja kaikki se, joka ikinen rukous, joka ikinen euro tulee kantaa hedelmää
mun kautta Afrikassa. Joka ikinen sielu, joka tulee pelastua, niin se on teidän apujen kautta. Ja mä saan olla siinä välikätenä. Ja se on, mä pyydän, te rukoilette mulle varjelusta ja turvaa ja terveyttä ja enkeleitä matkaa ja hengellistä jaksamista ja kaikkea mahdollista, mitä ongelmia siellä saattaa tullakaan. Niin ja mulla seinällä lukee toi Matteus 6 ja 3:3, missä mä nyt, miten se menee suomeksi? Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muu teille annetaan. Ja siis se vaan kattaa kaiken. Mulla on täys luotto, että mä saan kaikki rahat ja kaiken siunauksen, mitä Jumala haluaa antaa mulle. Ja mä vaan pidän katseen Kristuksessa ja mä tiedän, että kaikki muu mulle annetaan. Mutta mä pyydän ja toivon, että mulla on jo ihana rukoustiimi mun taustalla ja sellainen taustamuuri, jotka rukoilee mun puolesta ja mun matkan puolesta ja kaikki niiden ihmisten, muidenkin koululaisten puolesta ja kaikkien niiden ihmisten puolesta, ketä mun tuun kohtaamaan. Ja se on ihmeellistä ja mä vaan voin kiittää. Mä oon tosi kiitollinen. Mutta lisätietoa tuolta mä laitan linkin sinne Harvest School nettisivulle. Sieltä saat englanniksi tietoa ja mulle saa soittaa tai laittaa viesti ihan milloin vaan. Mä laitan mun numeron tuohon alas. Niin, mä oon tosi kiitollinen kaikesta tuesta. Jokaisesta eurosta, jokaisesta iltarukouksesta, jokaisesta muistamisesta. Kaikki se on tärkeää ja kaikki se on niinku Jumalan työn edespäin viemistä. Ja tällä hetkellä mä oon se lähtiä, mutta ehkä se on toistepäin joku päivä ja mä saan olla lähettämässä sitten muita. Niin. Jos haluatte lisää infoa, niin laittakaa mulle viestiä ja kuulemisiin!